Moi! Tässä on tämän jakson henkilö ja mä oon tänään täällä ulkona, koska täällä on hyvä ilma. Mutta eiköhän vain mennä katselemaan, mitä mä teen täällä. Ensimmäisenä mä ilmeisesti tipuin. Toisena mä kävelen nurtsilla, koska se on kivaa. Tää on ihan pitkää tätä nurmikkoa mulle. Joten hehehe, tää on maailman parasta juttua. Neljäntenä menin ihailemaan mun puutarhaa, tai tätä ulkona olevaa puutarhaa. Ui, miten piikkivä. Ihanan tuntusta tämä on kyllä. Tämä on kyllä ihana. Jee! Täällä on kivaa. Auts! Tipahdin alas. Aika tästä se on lehti. Voisin olla siinä hetken ottamassa aurinkoa. Tunnin päästä. Nyt vois kyllä lähteä tästä. Noin kaikki oli lehtiä. Jei! Ihanaa, nyt haluan upota tänne. Täällä on tosi kivaa, mut ei nyt ole siellä enempää. Ihaillaan näitä te satutatte, mutta tässä on muuten kivaa varmastikin, koska tämä on satuttava kasvi. Se hieroi. Se on tällainen piikikäs. Auts! No. Sitten ihaillaan näitä ihania kukkia. Ne on niin hienoja. Nämä ei ole kovia. Ne ovat ehreitä ja aitoja. Ihana tuoksu. Onks tää nyt 5? Mut heppy! Jees, oli kivaa! Se ei sattunut yhtään onneksi. Ette ikinä arvaa, missä mä oon. Missä mä olen? Mä olin täällä, jos kukaan huomasi. Iuts. Autsista. Tipuin jonkun kengän sisälle. Hirveetä. Jee. Ei sattunut. Ei onneksi. Nyt kun me ollaan täällä, haluaisin sanoa teille, että täällä on oikeesti tosi lämmintä ja nyt on keskiviikko. Ei, torstai. Ja huomenna me lähdetään sinne lomalle. Jee! Tai no mä oon täällä. Tai no mä en oo täällä, mutta huomenna me lähdetään. Ihanaa, jee. Mut siis oikeesti. Toivon, että sielläkin on tällainen keli. Siis siellähän yleensä onkin tällainen keli, mutta täällä on tosi kivaa ja täällä on lämmintä. Ja joo, mitäs mä tässä nyt höpöttelen, kun mennään kattoo näitä paikkoja vielä. Olkoon. En mä löydäkään täältä niin hyviä paikkoja, mutta toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin muista tilata kanava. Menkää ihmeessä kattoo LPS mehutassu, jos ei ole kuvaa. Ja pahoittelen, koska mä oon ulkona, niin täällä kuuluu taustaääniä. Ja tässä, no. Joo, mutta menkää ihmeessä myös tilaa se kanava, koska se on mahtava kanava myös. Ja siellä,
siellä kanavalla on myös minä. Ja siis mun äänikin ja silleen jees on. Minkä vaan ihmeessä kattoo sitä kanavaa. Mut se on moikka! Muistathan tilata kanavan, jos tykkäsit videosta. Tai jos oot uusi täällä. Moikka!